Lapsi. No. Sinun pitää tulla nyt tuoda laivaan. Okei, äiti. Haluatko pitää mukaan sinne? Haluan tuoda. Kört tätä vähän. Sitten omenaa. Ja sitten sipsiä. Ja totta kai rahaa. Okei, otettiin kaikki. Ja myös katto. Näin mennään. En tiedä, selviimmekö tuolla laivassa koko yön. Juomista! Oh. Ai heippa. Minä nyt ajan. Voinko mennä peiton alle? Voit. Minä nyt ajan tätä laivaa. Anteeksi pikkutyttö. Ei se mitään. Äiti vähän kattoo täällä. Meidän tavarat. Nämä. Okei, otan ne ja sano milloin olet milloin niitä lähette. Menemme yhteen kaupunkiin, minkä nimi on. Mennään tällä pikkuvelellä sinne Tallinnaan jo. Me yhteen kaupunkiin sitten tällä. Lapsi, lue sitä tätä kirjaa. Ja äiti katsoo täällä. Hups, puffis tippui. No, mennään.